maailmassa on päässyt kuvaamaan How to Pin videota Knorring Oy tiloihin. Terve Eemi, kiitos että pääsin käymään tänne. Kerrotko vähän Knorring Oystä ja sinusta? Joo, mä oon Karhun Eemi ja Knorringilla projektipäällikkönä meidän iso digitalisaatioprojektiin ja perinteikäs perheyritys ja ollaan nyt ison muutoksen kourissa, että laitetaan kaikki järjestelmät uusiksi ja samalla tehdään brändityötä ja kaikkea muuta siihen liittyen. Perinteinen perheyritys, sanotaan nyt ihan oikein siis 140 vuotta. 134. 34, okei, no sinne päin. Joo, myyjän liioittelee aina vähän. Teillä on valtava digitalisaatioprojekti, menee ERPiä uusiksi, tulee kaupallista tuotetiedonhallintaa, menee verkkokauppaa, teillä on integraatioalustaa. Tarttuisin siihen, nyt Adeona PIM on teille implementoitu ja sitten Sales Tool julkaisuautomaatio. Niin ihan haluaisin kysyä, että miksi te päädyitte ottamaan Sales Tool julkaisuautomaation ja minkälaisia liiketoimintahyötyjä te ajattelitte sillä saavuttaa? Joo, eli meillä on Microsoftin Dynamics CRM, eli Dynamics Sales on asiakastiedonhallintajärjestelmänä ja meillä se tiedon arkkitehtuuri on silleen, että viedään jokaisen järjestelmään tavallaan ne pakolliset tiedot, mitkä siihen kuuluu ja asiakkuuden hallintajärjestelmästä tarvitaan tiettyjä tietoja, mutta tarjouksilla me tarvitaan enemmän tuotetietoja kuin siellä Salesissa on ja mitä me halutaan sinne kuljettaa, että se prosessi on mahdollisimman selkeä. Niin Sales Toolin avulla me pystytään tekemään siten, että Salesista me välitetään se tarjoustieto pöydäkaton kautta sinne Sales Tooliin, joka sitten niihin haluttuihin julkaisuautomaatiopohjiin niin täyttää ne tarjouksen tiedot ja rikastaa niillä tiedoilla, mitkä on Adeonassa, jolla me saadaan se haluttu lopputulos tarjouksiin, joka on tosi tärkeää, että asiakkaalla on riittävät tiedot siihen tarjoukseen. Niin tämä mahdollistaa meille sen halutun rakenteen tähän, että myyjälle on selkeää ja helppoa, mutta myös asiakas saa ne tarvittavat tiedot ilman, että meidän tarvitsee kaikkea dataa siirtää kaikkien järjestelmien välillä. Eli tätä arkkitehtuurin kannalta helpottaa todella paljon, mutta sitten myöskin niin kuin myyjä saa aika helposti valmiit tarjouspohjat, jotka on yrityksen brändin mukaisesti, pitää tuotekuvat sisällään, tuotetietoa, mitä te olette PIMiin rikastanut. Luuletko sä, että teidän kauppojen myynti, tai olette sitten ajatellut, että kauppojen voittoprosentti kasvaa? Joo, kyllä ja liikevaihto kasvaa ja muuta, että niin. muuten myöskään tavallaan on niitä tavoitteita, että rakentuu ja se lähtee erityisesti sen asiakaskokemuksen kautta. Nyt manuaalista siinä kestää paljon aikaa, se on automatisoitu ja myyjä ei edes tavallaan näe siinä prosessissa, että se käy Sales Toolin kautta. Se on tavallaan sitä järjestelmää tekemään siellä taustalla, että myyjä ei ole siellä käyttöliittymässä ollenkaan, vaan se menee niin kuin sillä Salesin prosessilla, miten niitä... Just. Mä en muuten tiedä. Mahtavaa, hieno homma. Kiitos Eemi tästä. Ja pistä kanava seurantaan. How to Pin videoita tulee jatkossa lisää. Toivottavasti pääsen vielä haastattelemaan Eemiä tässä valtavan digitalisaatiohankkeen etenemisessä, mitä Eemi ja Knorring Oy on tekemässä. Sieltä me ollaan jo tehty kivoja videoita, missä Eemi jakaa kokemuksia, mutta myöskin lisää on tulossa. Kiitos. Kiitos. Moi.